Joo, oikein hyvää huomenta teille kaikille ja on tosi hienoa, että olette lähteneet tänne Satakuntaan. Tosiaan mä olen toiminut täällä viime lokakuusta saakka Lapin muutosagenttina ja niin kuin Seija totesi, niin täällä on sitten Lapin muutosohjelmaan toimeenpantu ja pannaan edelleen niin Satula-hankkeen avulla. Eli Satulan työntekijät on tässä tiiviisti mukana. Ja oikeastaan voisin heidät tässä esitelläkin ihan alkuunsa, niin hahmotatte, että minkälaisella joukolla tätä päivää ja tätä Lapin muutosohjelmaa ollaan valmisteltu, niin täällä on nyt kuvaa juuri Henna Kyhä projektipäällikkönä. Ja sitten Heli Mäkelä projektisuunnittelijana, Jonna Koivuniemi projektisuunnittelijana ja Petra Ahonen. Ja missä sitten meillä vielä? Oliko täällä? Ei ole muita vielä. Joo. Eli sitten on vielä Mirja Isoviita ja Tiina Teeno. Eli Jenni Hämäläinen on meillä sitten myöskin täällä harjoittelijana ja tärkeänä apukätenä ja ajattelijana meidän kanssa. Joo, eli mä vähän tässä yleisesti hahmottelen tätä päivää ja ennen kaikkea tervetuloa meidän vierailijoille, Pia Eriksson ja Jaana Terva, tervetuloa THL:stä. Ja sitten meillä on iltapäivällä ehkä semmoinen paikallisempi Kimara-esitys, missä on asiantuntijoiden puheenvuoroja ja päästään sitten syvemmälle näissä aiheissa. Ja iltapäivä tietty sitten onkin varattu tämmöiseen yhteiseen työskentelyyn. Tähän Lapin muutosohjelman toteuttamiseen liittyy tiivisti se, että ei ole kenelläkään ihan valmista ajatusta ja mallia, että mitä sitten tämä kaikki valmiina olisi, kun tietenkin meidän pitää ajatella sitä vuotta 2020, kun sitten näiden palvelujen järjestämisvastuu siirtyy tuleville maakunnille. Ja kun sitä vastausta ei kenelläkään vielä ole, niin tämä työprosessi on jatkunut jo jonkun vuoden ja tulee varmasti jatkumaan pitkään vielä tulevaisuuteen, koska on valtava isoista asioista kysymys. Ja se työskentelytapa on sitä yhdessä ajattelemista, niiden asioiden esille ottamista ja asiantuntijuutta ja erilaisia näkökulmia yhteensovittavaa. Ja sitä tämä päivä sitten erityisesti myöskin on. Eli uskon, että tästä tulee kyllä ihan toivottavasti yhtä hieno päivä kuin tuolla ulkonakin on. Kun mitä tahansa näitä lapsi- ja perhepalveluiden osa-alueita mietitään, niin siellä on tämmöisiä keskeisiä, läpileikkaavia, tärkeitä asioita. Ja nämä täytyisi nyt tänäänkin pitää tiivisti mielessä, että nämä kaikki toteutuvat. Eli lapsen oikeudet ja lapsen etu, lapsi- ja perhelähtöisyys, voimavarojen vahvistaminen, lapsia ja perheitä ja nuorten mukaanottaminen, heidän kanssaan yhdessä tekeminen on äärimmäisen suuressa merkityksessä. Ja ennen muuta, että perheiden monimuotoisuus. Ja se, että tälle työlle on nyt valtakunnallisesti hyvä tuki, on ollut henkilökohtaisesti tavattoman iloinen, kun on ollut tietysti tilaisuus pitkään seurata näitä asioita ammattilaisena ja työntekijänä vuosien mittaan, niin tuntuu, että nyt vasta ollaan niin kuin päästy näiden asioiden äärelle kunnolla. Ja yhtenä tämmöisenä esimerkkinä tai vahvana esimerkkinä ja tapahtumana voisi ottaa esille tämän lapsiasiavaltuutetun katsauksen, minkä hän antoi eduskunnalle tuossa helmikuussa. Tämä tapahtui nyt ensimmäisen kerran ja hän linjasi hyvin vahvasti sitä kokonaistilannetta, että missä Suomen lasten asiat tällä hetkellä menee. Ja tavoitteena tietysti olisi luoda tämmöinen lapsipolitiikka Suomeen. Sitten toisena ehkä tämmöisenä esimerkkinä, että minkälainen tuki ja tausta tälle työlle on, niin tähän Lapin muutosohjelmaan liittyy tieteellisen neuvoston panos. Ja siinä on yhtenä asiantuntijajäsenä Lea Pulkkinen. Ja lisäksi siellä on muun muassa professori Tarja Pösö ja Heikki Hiilamo.
Jari Sinkkonen ja Suvi-Anna Hakalehto, muutamia mainitakseni. Ja tämä työryhmä on työstänyt lapsikäsitystermiä tai teesiä sillä tavalla, että me ymmärrettäisiin mahdollisimman yhdellä tavalla, että mitä tämä tarkoittaa ja miten sitä sitten käytännössä sovelletaan. Jos teistä joku ei ole vielä ennättänyt tähän luonnokseen tutustua, niin kovasti lämpimästi suosittelen siihen perehtymistä. Toki se työ varmaan jatkuu ja vielä, mutta on tavattoman antoisa tulos tämmöisenään. Ja ennen muuta siitä ehkä tämä, että lapsikäsitys syntyy henkilökohtaisen tiedostamisprosessin tuloksena. Eli se vaatii sitä asian äärellä olemista ja ajattelua ja omien arvojen ja ajattelutapojen tunnistamista ja sitä uudelleen arviointia. No sitten näihin lastensuojeluasioihin, niin siitäkin on valtakunnallisesti ollut nyt hyvin esillä. Eli ylisosiaalineuvos Aulikki Kananoja sai tämmöisen pikasalamatoimeksiannon tässä viime vuoden lopulla, ja hän työryhmänsä kanssa sitten selvitti sitä, että miten nämä lastensuojeluasiat nyt Suomessa toteutuu. Ja tästä on myöskin päästy julkisuuteen, taikka tämä asia on ollut esillä, ja sen pohjalta tuli myöskin tämmöinen selvityspyyntö, eli sitten lähestyttiin vielä kuntien lastensuojeluihmisiä ja kysyttiin, että mitkä olisivat ne heidän ehdotuksensa ja ratkaisunsa, että saataisiin pikaisiakin muutoksia aikaiseksi. Ja täälläkin Satakunnassa sitten ammattilaiset saivat vastatakseen tähän, ja nämä vastaukset lähetettiin sitten tuonne Helsinkiin päin, ja muun muassa Kanaoja oli kovin kiitollinen siitä koosteesta, mikä tältä alueelta sitten valmistui. No sitten tähän Satula-työhön, eli mitä me täällä Satakunnassa sitten tehdään, niin meillä on siinä mielessä harvinainen tilanne, että meillä on Satulan ohjelmasta kaikki nämä 4 toimenpidekokonaisuutta on valittu tänne niin kuin muutostyön kohteeksi. Ja se on valtava iso haaste. Ehkä sitä ei silloin oikein ymmärrettykään, kun näitä asioita sitten mietittiin silloin 2016 syksyllä, että mitä kaikkea tämä tulee tarkoittamaan. Tähän kuvaan on koonnut sitten juurikin ne kaikki toimenpiteet, mitä ollaan tekemässä. Eli tuolla vasemmassa reunassa kulkee nämä kehittämiskokonaisuudet. Ja niissä kaikissa tietenkin pitää olla nämä läpileikkaavat teemat huomioitu. Mutta sitten jos katsotte tätä listausta, mitä kaikkea ollaan sitten työstämässä, niin huomaatte, että se on melkoinen kokonaisuus. Sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan malli on siellä yhtenä erityispalveluiden ja lastensuojelun uudistamisen kohtana. Ja se sinällään, niin kuin tiedätte, niin on hyvin haastava kokonaisuus. Se, miten maakunnassa työskennellään, niin toteutuu tietenkin sen maakunnallisen lapsi- ja perhepalveluiden työryhmän päävastuulla. Eli siellä tehdään niin kuin kuntien ja eri tahojen kanssa sitten yhteistyötä ja tehdään sitä maakunnallista kokonaisvalmistelua. Mutta kun sitä työtä on niin paljon, niin Satula-hankkeen avulla sitten ollaan koottu nämä asiantuntijaryhmät näihin eri osa-alueisiin. Eli maakunnan toimijat, nämä viranhaltijat ja järjestöjen ja seurakuntien edustajat ovat sitten paneutuneet näihin tiettyihin osa-alueisiin. Ja kun sielläkin vielä on paljon tehtävää, niin sitten on vielä tämmöisiä tiettyjä tilapäisiä työryhmiä, jotka näitä työstää. Ja tietenkin kunnissa on vielä omat LAPE-työryhmät, eli kunnissa kootaan sitten sivistyspuolen varhaiskasvatus, koulu, nuorisotoimi, ihmisiä ja sitten sosiaali- ja terveydenhuollon ihmisiä ja myöskin sitten seurakunnan ja järjestöjen ihmisiä, eli ihan samalla kokoonpanolla. Eli tämmöinen koneisto ikään kuin koko ajan sitten työstää ja valmistella näitä asioita. Ja tavoitteena on sitten se, että me saadaan nämä valmiiksi sillä tavalla, että sitten kun on ensi syksynä tulevat maakuntavaalit, niin sitten
on tämmöinen ikään kuin valtuutettu täytäntöönpano ja päätöksentekoelin olemassa, niin se tulee sitten viime kädessä käsittelemään, että millä tavalla maakunta tulee sitten näitä asioita toteuttamaan. Mä menen nyt vaan ihan nopeasti, että saatte hiukan kuvaa, eli näitä kokonaisuuksia, eli toimintakulttuurin muutos, niin siellä meillä on tavoitteena saada tästä maakunnasta lapsiystävällinen maakunta, ja sitten tietenkin meillä on useita kuntia, jotka on lähtenyt lapsiystävällisiksi, ja muun muassa Pori on saanut tämän Unicefin tunnustuksen ja jatkaa totta kai sitä työtä vielä, mutta on saanut jo aikaiseksi sellaisia toimenpiteitä, että tämmöinen tunnustus on sitten jo olemassa. Mutta lisää kuntia on siihen tulossa. Viimeksi eilen oltiin Harjavallassa ja Harjavalta myöskin muiden mukana sitten haluaa suuntautua tähän lapsiystävälliseen kuntamalliin. Samoin perheystävällisen työpaikan mallia on viety, eli täältä on löytynyt työpaikkoja, jotka haluavat kehittää erityisesti tämän työn ja perheen yhteensovittamisen mallia. Perhekeskustoimintamalli tarkoittaa tietenkin sitä, että ne peruspalvelut, universaalit palvelut ja se, missä lapset nyt säännöllisesti ja muutenkin niin kuin välittömästi perheet asioivat, niin nämä palvelut kootaan perhekeskustoimintamalliksi. LAPE-ohjelmassa painotetaan sitä, että palvelut täytyy tuoda lähelle ja ne täytyy olla niin kuin matalan kynnyksen ja hyvin niin kuin helposti saavutettavia. Ja ennen muuta kokonaisvaltaisia, eli perheitä tarkasteltaisiin niin kuin kokonaisuutena ja heitä palvelta siellä perustasolla niin pitkälle kuin ikinä vaan mahdollista. Ja sitä perustason työtä tuetaan erityispalveluilla, eli perhettä ei lähetetä eikä juoksuteta eri paikkoihin, vaan he kokee voivansa vaikuttaa tai olla mukana ja saavansa sitten sitä apua ja hoivaa ja tukea sitten, mikä se heidän tilanne sitten ikinä onkaan. Ja varhaiskasvatuskoulumaailma on sitten semmoinen, missä halutaan tukea myöskin sitä työtä, eli tuoda sitä yhteisöllisyyttä ja kaikkea sitä ennaltaehkäisevää tukea, mikä sitten auttaa sitä oppimista ja lapsen kasvua siellä varhaiskasvatuskoulumaailmassa. Tässä on Satakunnassa monia eri hyviä käytäntöjä. Tässä tehdään myöskin yhteistyötä Varsinais-Suomen hankkeen kanssa, lupa-auttaa hankkeen kanssa. Ja sitten on tämä meidän erityisen vaativan tason palvelukokonaisuus, ja siellä on, niin kuin näette, niin monia kohtia, mitä sitten tähän kuuluu. Ja yhtenä tämä sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan malli. Et täällä nämä on niin kuin yhtenä rivinä, mutta jos mietitte, että kuitenkin siellä on esimerkiksi lastensuojelun systeemisen toimintamallin kehittäminen, mikä sinällään on vuosia kestävä ja äärimmäisen niin kuin uudenlainen tapa toimia lastensuojelussa. Ja se vaatii paljon osaamista ja paljon tahtoa ja paljon paneutumista. No sitten jos ajatellaan, mikä täällä maakunnassa meitä sitten on huolettanut niin, ja mikä mitä huolettaa, niin yhtenä esimerkkinä nythän THL tekee tämmöistä tiedonkeruuta ja auttaa sitten maakuntia käymään tämmöistä talous- ja ohjauskeskustelua tulevaisuudessa. Sitä kutsuttiin tämmöiseksi simulaatioharjoitukseksi, mikä tässä jo kertaalleen vietiin läpi. Ja sitä varten THL kokosi näitä sosiaali- ja terveyspalvelun tietoja ja maakuntakohtaisesti. Ja sieltä esimerkiksi nousi tämä Satakunnan tilanteesta se, että täällä asiakaslähtöisyydessä on kehitettävää. Oliko peräti niin, että me oltiin vaan huonoimpia tässä. Ja valtakunnalliset suositukset ei toteudu myöskään kaikilta osin niin kuin pitäisi. Lastensuojelu painottuu sijaishuoltoon ja lastensuojelun kustannukset painottuvat perhesijaishuoltoon. Ja kuitenkin sitten, kun näitä asioita lähdetään kehittämään, niin nämä on sellaisia, mitkä pidetään mielessä. Ja totta kai kaiken kaikkiaan tätä muutosohjelmaa arvioidaan ja seurataan sillä tavalla, että miten se sitten näyttäytyy tämän saatavuuden kannalta, miten siinä toteutuu laatu ja vaikuttavuus, asiakaslähtöisyys ja yhdenvertaisuus. Eli nämä on niitä indikaattoreita, joita sitten seurataan koko valtakunnassa ja pidemmällä aikavälillä.
No sitten, kun tullaan tänne tähän päivään ja tähän maakuntaan, niin meillä on nyt ilo olla tässä ja nyt, koska meillä on pitkät juuret tähän työhön ja me iltapäivällä tai tässä hetken päästä kuullaan se Teija Aaltosta. Hän on ollut muun muassa tässä työryhmässä mukana ja valmistelemassa sitä kansallista pohjatyötä tälle aiheelle ja asialle. Teija kertoo tästä varmaan enemmän, että en siihen nyt tällä erää sitten. Ja varmaan tulee Pia ja Jaana esityksessä myöskin. Mutta sitten vielä, että miksi nyt ollaan juuri Satakunnassa, niin jotenkin itse olen nähnyt sen sillä tavalla, että meillä on ollut tämmöinen ainutlaatuinen tilaisuus siinä, että maakunnallista lastensuojelutyötä on tehty jo 2003 vuodesta asti. Eli tämä lastensuojelun kehittämiskeskus on ollut täällä hyvin merkittävässä roolissa ja tukenut sitä kuntakohtaista lastensuojelua. Ja ehkä siitä johtuu, että myöskin tämä aktiivinen osallistuminen kansalliseen lastensuojelun kehittämistyöhön on ollut jo pitkään. Eli 2016 vuoden aikana täältä on ollut jo vahva edustus ja tämmöinen vuoropuhelu THL ja muiden asiantuntijatahojen kanssa. Ja se, mikä täällä Satakunnassa on myöskin mainitsemisen arvosta, niin on tämä kokemus asiantuntijoiden osallisuus ja mukanaolo. Ja onneksi tänään kuullaan myöskin heitä. Ja silloin, kun tämä LAPE-muutosohjelma alkoi, niin ikään kuin siihen alkumetreille meille tuli tämä sijaishuollon kilpailutus ajankohtaiseksi. Siinä oli Porin kaupungitilanne ehkä, mikä sitä eniten niin kuin kiirehti, mutta toteutettiin viime vuoden alussa, jos nyt oikein muistan, saatiin se viime kesään mennessä suht kohta valmiiksi. Te olette varmaan monet nyt tietoisia tästä kilpailutuksesta, ketä täällä olette paikalla. Ja siinä meillä oli kokemusasiantuntija tiiviisti mukana ja siitäkin kuullaan tässä iltapäivällä sitten varmaan tarkemmin. Mutta kokemuksena ja tämmöisenä prosessina niin äärimmäisen arvokas ja opettavainen. Ja sitten tietenkin meillä on tätä systeemistä lastensuojelumallin kehittämistyötä 4 kunnassa. Meillä on 3 tiimiä koulutettu ja tässä taas sitten Marketta Raivio on ollut äärimmäisen tärkeässä roolissa ja toteuttanut tätä uudistustyötä sitten maakunnassa ja ollut kansallisella tasolla myöskin tiiviisti mukana. Ja sitten maakuntien yhteistä kehittämistyötä myöskin tehdään tällä hetkellä sitten Varsinais-Suomen kanssa muun muassa. Ja ollaan kovin niin kuin herkällä mielellä oppimassa ja kuulemassa, että miten näitä asioita oikeasti voi sitten vielä pahemmin kehittää. Eli tämmöistä kaikkea. On hienoa, kun olette täällä Satakunnassa ja Porissa ja päästään näiden asioiden kanssa sitten eteenpäin. Eli lämpimästi kaikille tervetuloa.